vitsi. Semmosta laitteista. Koitetaan sitten löytää sille joku hyvä kohta tossa meidän kentällä. Tämmöset jalat tarvis tohon omaankin pöytään viritellä. Mä oon huomannut ton oman koneen kanssa ainakin se on se suuntaus on välillä aika pienestäkin. Niin kiinni. On, se on hämmästyttävän pienestä. Tänny ei varmaan ihan vaaterissa tarvi ei, olla. Ei, tiukat riittimet.
Kattokaa nyt tätä. Komea on kuin sika pienen. Ihan brand new. Mulla on tässä tämmönen pieni koea jo käynnistymässä ja mulla on tässä vierelläni on nyt sitten mies koneen takana niin sanotusti, eli keneltä sain tämmösen mahdollisuuden vähän ottaa koekäyttöön tämmöstä uuden mallista klapikonetta, niin kerrokko nyt vähän kuka oot ja mistä päin ja mitä teet? No, olen Heinilän Kimmo, I. Heinilä Oy:stä Eurasta, eteläisestä Satakunnasta, ja I. Heinilä Oy on konekaupan alalla toiminut jo vuodesta 1989, ja kohta 2 vuotta sitten niin otettiin slovenialaiset Krapanin metsätyökoneet edustukseen, ja koneet ovat lähteneet painostaan huolimatta suorastaan lentoon. Eritotenkin näitä klapikoneita on kysytty, ja eikä pelkästään kysytty, vaan myös toimitettu. Ja tämä on nyt suuri ilo ja kunnia päästä tänne Penttilä-studioille, Penttilä-studioille niin tekemään vähän dokumenttimateriaalia. Ja mä luulen, että kunhan Penttilä itse pääsee sinuiksi koneen kanssa, niin mun roolini tässä näytelmässä kyllä loppuu siihen. Kone on sen verran järeä ja tukeva vehje, että sen kanssa pärjää kyllä yksikin mies. No niin, eli tämmöinen Krapan CS4218 Pro-malli on nyt kyseessä. Ja olikos Kimmo niin, että tää on vähän niinku sellainen lippulaivamalli nyt? Kyllä, tää on Krapanin malliston lippulaivamalli, että kaikki koneet on kapasiteetiltään samanmoisia, 42 senttistä puuta nieleen, niin kuin tuossa sanotaan, ja 18 tonnia on puristusvoimaa, mutta tässä Pro-mallissa sitten niin on joystickillä kaikki ohjaukset lukuun ottamatta tukkipöydän eestaassiirtoa, joka on omalla nupillaan. Ja mitä muuten tähän koneeseen tulee, niin tämä on kyllä todellakin niin kuin, ei kotitarvikäyttäjälle, vaan pro-käyttäjälle tehty. Öljyä on 100 litraa, öljyn jäähdytin on teholtaan hirmunen ja puhaltelee molempiin suuntiin, joten ei ole pelkoa, että se menisi puruista tukkoon. Kuljettimessa on pituutta 5 metriä ja kääntyvänä niin se liike tuolla päässä 5-metrisellä kuljettimella on aikamoinen. Kohtahan se nähdään, kun asetellaan toi säkkiteline siihen alle, niin aivan. Nähdään vähän niitä liikeratoja. Aivan. Ja tässä niin tähän koneeseen on muutamia lisävarusteita laitettu, niin kuin esimerkiksi toi seula tonne kuljettimen päähän, joka varmaan tuolla Finmetkossa oli Finmetkon kuvatuin yksittäinen kohde, ja varmaan niitä monessa pajassa on metkon jälkeen tehty tähän koneeseen, sen saa valmiina, ja se on tosiaan niin kuin yllättävänkin toimiva. Sitä saa joko 30 millin tai 40 millin jaolla. Ja tää on vähän niinku köyhän miehen versio tosta. Mä ostin ton seularummun tommosen. Niin juuri näin. Vähän vastaavaa asiaa varten, että vähän roskia saadaan siitä puun seasta pois. Ja vähintäänkin se jollei sillä nyt sitten ihan vaativan asiakkaan puhtauksista puuta saa aikaiseksi, niin vähintäänkin se parantaa kuivumista, kun suurimmat roskat erotellaan jo tässä ennen säkkiin menoa. Kyllä. Ja sitten muita lisävarusteita tässä koneessa on tämä tunkin iskunpituuden säätö. Eli jos tekee muuta kuin 50 senttistä kattilaklapia, niin
iskunpituuden voi lyhentää 33 senttiin esimerkiksi, tai vieläkin lyhyemmäs, jolloin tietysti aikaa vastaavasti säästyy. Ja sitten yksi spesiaalivaruste tässä koneessa on niin harvesterilaipan lisäksi tässä on myös harvesterimoottori, eli mäntämoottori, joka on niin kuin täysin väsymätön katkaisukone. Ei niitä mäntämoottoria. Joo, se ei tähän nyt näy, mutta kohta me se nähdään, kuinka siellä puu katkee. Kohta se nähdään, onko myöntimiehen puheissa mitään niin perää. Joo. Ja mitäs muuta ominaispiirrettä vielä tästä mainittis? No, tää on ehkä yksi tämän koneen erikoisuus, ja se ei ole lisävaruste, vaan tässä on niiden ikävien viimeisten pölkkyjen katkontaa varten tämmönen hydrauliikalla toimiva hylly, joka kun siinä on se viimeinen pölkky, niin tosiaan sen voi tukea ton hyllyn päälle sahatessa. Ja tyylejä on monenlaisia. Mä käytän myös sen viimeisen pölkyn käsittelyyn hyllyä, eli kun käyttää kuljetinta sillä jatkuvatoimisesti, että siinä on jatkuvasti niin kuin peräperään rankoja, niin sillä seuraavalla rankalla voi lykätä sen viimeisen pölkyn tuohon hyllyn päälle ja sitten tipauttaa sen halkastavaksi. Niin. Eli vähän niin kuin säästyy sitä käsityötä siinä sitten. Juuri näin. No sitten, tätähän muuten vielä yksi varuste. Tätä kaikki kysyy, että miksi klapikoneessa on vetokoukku. No, se on sitä varten, että tähän krapanilta saa hinattavan tukkipöydän, ja se kulkee sitten koko yhdistelmä konetta siirtäessä, niin tukkipöytä vetokoukussa. Sehän meillä tuossa takana on, niin kurkataanko sitä vaikka seuraavaksi. Okei. Elikkä tämmönen laitos. Tämä on niin kuin pyörien päällä. Tämä on pyörien päällä, ja ei ole kilpiin sitä pantu, mutta sen verran ollaan asiaan paneuduttu, että katsastuskonttorilla kyllä sanoivat, että kun siinä näyttää olevan pätevä tehtaalainen akseli ja valot ja muut, niin kyllä sen kilpiinkin saa. Kyllä. Mikä on sitten hauska ajatus, että voi tukkipöytään vetää autolla tien päällä. Ja krapanille ominaiseen tyyliin, niin tämäkin on aika järeätä tekoa. Rullissa on kokoa ja näköä. Ja tässä on niin kuin kolme näitä syöttörullia. Ja rullat on sitten vielä tälleen niin kuin puumaisesti lovettu, että ne niin kuin oikoo puun tonne matolle. Joo. Sittenhän tässä on tää, eikös tääkin toimi hydraulisesti? Joo, tää? Joo, kyllä vain. Puun syötin tai tommonen, mikä toi nyt sitten on. Ja sitten on noi syöttöketjut on tossa pohjalla. Nää on vähän sen kokoisia puita alkaa jo olemaan, mitä mä tähän lastasin, että ei näitäkään kyllä käsin enää kauhean mielellään kyllä liikuttele. Että tässäkin on varmaan reilusti yli 30 senttiä alkaa olemaan halkasia näissä monessa. Että nämä on tuohon mun omaan koneeseen liian isoja, ei näitä saa siitä läpitte meneen. Niin. Tämä kone on nyt vähän niin kuin tehty tämän kokoiselle puulle, eikö se? Kyllä, just näin. Että kyllä tämä parhaimmillaan tämä kone on. Voi sillä pientäkin rankaa klapittaa, mutta kyllä tämä niin kuin parhaimmillaan on tämmöisellä järeellä tavaralla. Joo. Kyllähän se tehokkuus aina kasvaa, kun rangan läpimitta kasvaa, niin kuutioita on aina enemmän. Potenssiin kaksi. Niin. Tai miten se menee? Pii kertaa R toiseen. Että kun on 10-senttistä rankaa vertaa 40-senttiseen rankaan, niin siitä tulee 16 kertaa enempi tavaraa siitä paksuudeltaan nelinkertaisesta. Niin se on kyllä hirmusta klapin tuloa, kun tosiaan 40-senttistä tavaraa tuosta ajaa läpi. Oh. Mutta eiköhän siinä nyt ollut tärkeimmät tiedot.
tiedätte nyt vähän minkälaisten vehkeiden kanssa tässä ollaan tekemisissä, niin me varmaan lyödään tuosta vehkeet tulille ja katsotaan vähän kuinka se alkaa puuta syömään. Meiltä muutenkin unohtui pari juttua. Meinaa joku varmaan ihmettelee, että minkä takia tää peräkärry on tässä. Totta, totta. Tässähän on niin paljon ominaisuuksia, että ei kaikkia muistakaan. Ja yksi ominaisuus on tää, että tää on lisävaruste. Lisävarusteella saa sisäänrakennetun purupuhaltajan. Ja sehän on nyt sitten kätevä, niin ei tarvi miettiä sitä, että onko käyttöpaikalla sähköä vai hydrauliikkaa vai mitä, se pyörii aina. Ja meillähän on nyt, tämä toimii raktorilla nyt ulosotolla tämä kone, mutta tätähän saa sähköllä toimivanakin, eikö saa? Tätä saa sähköllä toimivana ja sähköllä toimivaksi. Tämä muuttuu siten, että siihen kytketään noihin 3-piste-kiinnikkeisiin, niin 15 tai 22 kilowatin moottori ja 2 kilowattista suositellaan, sillä menee takuulla kaikki puut klapeiksi, mutta joissain tapauksissa sitä 63 ampeerista sulaketta ei löydy, niin sitten sillä 15 kilowattisella toki saa puuta klapeiksi, mutta kaikkein järeimpiä ja sitkaimpia koivuja ei sillä 15 kilowatilla kannata yrittää. Joo, meillähän on, onko tämä nyt järein terä, mikä tässä on? Toihan on 12 osaan nyt pilkkoa tämä. Kyllä vaan. Eli se on tuommoinen tähtimäinen terä. Samantapaisia ne taitaa olla kaikissa noissa isommissa. Tässä nyt on ehkä semmoinen poikkeus, että tuo terä on tuettu niin ylhäältä kuin alhaalta, että se on tosiaan kuin 18 tonnia sitä potkua on, niin. Kyllä se vääntäisi pelkästään alapäästä. Saahan tällä sitten pienempää tai niinku isompaakin osaa, siinä on 4, 6 ja 8, kun on noin muut tuossa sitten. Joo. Mutta me tehdään nyt urakalla ja vaan isoja puita, niin me käytetään isoimpia teriä ja vehkeitä ja kaikki on niinku maksimaalista. Ei tänne tultu niinku nössöileen niin sanotusti. Mutta joo, eiköhän me nyt olla valmiita, niin mä heitän säkit tuohon telineeseen ja pannaan Valtra käymään ja katsotaan kuinka tällä alkaa toi itse työ sujumaan. Ja se on ihan sokalla tuossa. Joo.
Siinä nyt oli pikku maistiaiset, mitä on tässä tulossa nyt sitten muutamien seuraavien videoiden aiheena varmastikin. Useampi video tulee tästä laitteesta. Vähän sitten lopussa käyttökokemuksia, että mitä meikäläinen tykkää kyseisestä kamppeesta. Niin meillä ei varmaan nyt tähän videoon ollut tän enempää. Mä kiitän Kimmoa ja I. Heinilää, että mä sain tämmösen koneen tänne nyt vähän testiin. Ja ei kai tässä oikein muuta. Onko Kimmolla vielä jotain sanottavaa? No eipä tässä nyt mitään erityisempää. Musta vähän tuntuu, että tää on kyllä EPlle. Voi jättää turvallisin mielin tämän koneen muutamaksi päiväksi koekäyttöön. Ei mulla ainakaan ole hänelle mitään opetettavaa. Tää klapin tekoon tulee. Joo. Ei kai tässä sen kummempaa, niin katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro. Se on moro.